Sinä varmaan muistat, kun sä säätä veikkasit ehkä 9 viikkoa sitten, kun tehtiin eka yhteislenkki. Ja sä sanoit jotakin, että kirkasta tai lämmintä. Mä en muista tarkkaa sanamuotoa, mutta kaunista säätä veikkasit kuitenkin. Jotakuinkin tämmöstähän tämä näyttäisi olevan, ainakin so far. Joo, so good. Kehä ykkösellä itäänpäin tässä Pukinmäessä, niin tommonen, oisko ollut peräti 3 auton peräänajo ketjukolari hässäkkä. Se nyt vähän ruuhkauttaa liikennettä tosiaan tuossa. Auto on iskemätön. Täällä on ajettu 1460 kilsaa. Ja ei yhtään ilmoitettua lommoa tai... Voi perse. Hyvää Pirkkis-viikonlopun alkua. Kiitos. Oliko mulla tähän alainen? Pitääkö avata jostakin nappaa? Eikö tuonne? Haluatko sä laittaa tämän, niin mä rupean blokkaamaan tällä kameralla. Onko liinoja? On. Täällä on tämmöisiä. Ja sitten siihen se lukkokappi. Näillä mennään. Niin, sehän on kyllä sillä lailla, että sitten kun päästään Vallilaan, niin mehän toki vielä vähän särmätään näitä ei se haittaa systeemeitä ja laitetaan uusiksi, mutta tämähän nyt on toisaalta nopea laittaa tässä kohti. Meneekö tässä nyt tämä työnjako meidän harraste-elämässämme oikein, kun minä vloggaan ja sinä kuormaan? Se menee just niin kuin pitää. Kumpikin tekee sitä, mikä parhaiten osaa ja näin. Sitä mitä tykkää. Minkä sillä hetkellä tärkeäksi koki. Mietitään, onko taas vuosi odotettu? Ketkä vuoden ja ketkä vähän miten. Jämäkkä. Hyvä. Tässä nyt kun lähtemään päästiin, sä sanoit, että siellä on Kehä ykkösellä joku tommonen liikenneonnettomuuden jälkiraivailu. Pientä häppeninkiä. Muutama auto siinä ehkä oli osallisena, mitä nyt oli aikaa ohimennen kattoa. Ja palokunta siivoamassa ja poliisi ohjailemassa. Veikkaan, että yksi kaista siinä oli varmaan pois käytöstä, mutta se aika hyvin näin perjantaina. Perjantaina kun 4 ruuhka on tunnetusti jo 3, niin sen pikkasen siinä vielä polarisoi sitten. Mutta meillä on kuitenkin 6 tuntia aikaa siihen, että me lähetään. Ja nyt me lähdetään sinun kotua hakkee sun pyörät ja matkatavarat. Niin, ollaanhan tässä nyt sikäli just mukavasti ennakoiden vähän aikataulusta edellä, että kun ajatellaan auton vuokrausajan alkaneen 3 minuuttia sitten, niin aivan. Nyt kuitenkin ollaan siinä kohti jo täällä hidastelemassa. Kyllä me mennään tuosta kehän kautta, koska se oli eri suuntaan. Joo. Vuokraantaja oli reilu, kun antoi auton hyvissä ajoin. Joo, ja mä myönsinkin, että mä oon tälleen vähän hätähousuna tässä nyt ajoissa liikkeellä. Joo. Se sanoi, että hyvää vaan. Pääsevät ajoissa viikonlopun viettoon. Toisilla on ehkä tavallinen viikonloppu. Meikäläisillä on vähän spesiaalimpi viikonloppu. Tässä on niin tämä meidän viikonlopun viettokaverit vähän naljalle, että sinä se aloitat vaan Tapio tee fiilistely vähintään vuotta etukäteen. Mä oon milloin joulupöydässä ja milloin kahvipöydässä aina naljalla, että nyt niin ja niin monta viikkoa vielä yöpirkkaa jäljellä. Ja nyt ei enää puhuta muuta kuin tunneista. Näinhän se on. Vuosi on kulunut tähän kohti. Kyllä siinä jokunen auto saattaa nyt olla. Jono vettää hitaasti, mutta näkyy tuo kuitenkin vetävää ennen kaikkea. Tänä vuonna nämä ei lopu kesken.
Itse ajattelin ostaa sieltä meidän perinnepysäkiltä bannaanit ja muut vastaavat evhäät. Mä käyn vielä biotauolla. Hyvä. Mitä sä sanoit? 1400 kun tällä oli ajettu? Joo. Oho, meillä on melkein uusi auto. Laita lukkoon vaan. Kiitos. Lukkoon. Mitäs tästä nappulasta tapahtuu? Ai kauhea. Sähkölukitus. Mitä oot mieltä? Kannattiko rasvata? Kannatti. Jaa. Vaikka tämähän ei oo rasvaa. Ei, se on liuoti. Minä sain sähkötälliin sitä avaimesta äsken. Etkä saanut? En saanutkaan. Onko sä muuten lukenut niitä uutisia viime vuodelta? Mä löysin hyvän jutun. Aamulehti vai mikä kirjoitti? Ootasko mä löydän kännykän? Eikö siis siellä kaikenlaisia erikoisia tempauksia tehdään? Tänä vuonna on se joku ukulele-porukka. Mä tänään itse asiassa luin tämän päivän uutista joku ukulele-soittoporukka, joka lähtee ajamaan jo poikkeusluvalla 7 aamulla ja eikö illalla? Se oli aika kova. Tämä oli kuitenkin hyvä viime vuodelta. Siellä oli joku veljekset sekoillut, kun tämä oli kanssa Aamulehdestä. Veljekset Tapio T. ja Otso saavat mestari-idea soittaa Darude Sandstormia koko yöpyöräilyn ajan selässä vedettävästä matkakaiuttimesta. Heitä siteerattiin, että haluttiin järjestäjien estelyistä huolimatta tuoda tällaista rytmikästä fiilinkiä yön väsyneille retkeilijöille. Etukäteen jännitettiin, miten akku kestäisi, mutta ihan hyvin meni. Veljeksillä on tapahtumaan elinikäinen porttikielto. Eihän tämä voi olla mahdollista, tuon täytyy olla joku uutisankka. Niin voi olla. Tässä on kyseessä varmasti jonkunnäköinen suuremman luokan vedätys. Nimittäin nehän on ihan saman nimisiä kuin mekin ja mä en ainakaan tunnusta, että tämmöistä olisi tapahtunut. Videosaakaa saatiin kyllä tehtyä siitä, kun sä pikkuhiljaa valmistauduit tähän tapahtumaan hakemalla vähän pyöräilytuntumaa näillä reissuilla, jotka oli otsikon alla veljesten pyöräilytreenit. Joo, kyllähän tässä nyt niin kun selvästi on ollut tänä vuonna taas enemmän semmonen jotenkin pirkkikseen ja ylipäätään tuohon pyörän kanssa touhuiluun mentaliteetti. Että semmonen on vahvistunut takavuosiin. Onhan tässä tullut muisteltua sitä, miten ne on ollut paljon juoksupainotteisempaa aikaa ja just laiminlyöty pyöränhuollot ynnä muut. Mutta tosi hyvillä mieli nyt jotenkin se, että kun sen vaan saa sen pyörän sieltä varastosta ja sitä vähän laittaa, niin sitten on vaan kerta kaikkiaan mukavampi ja matalampi kynnys myös käyttää sitä ja ajaa työmatkaa ja ajaa yhteistä treenilenkkiä. Olisiko sulla joku vähän reilu 300 kilsaa ehkä tullut sitten, kun lasketaan meidän yhteislenkit ja nämä mainitut työmatkasi? Kyllä se jotain 350 taitaa lähennellä nyt. Se, että ottaa vähän pyöräilytuntumaa ja kerää kilometrejä, niin sanotusti grindaa kilsoja ennen tämmöistä kuntotapahtumaa, niin siihen se on hyvä määrä. 353. No niin. Siinä on kauhean. 353. Mutta sulla on ollut hyviä juoksuvuosia ja nyt on jotenkin toisaalta kun on ollut taukoa ja viime kesänäkään et ollut tällä reissulla mukana, niin tässä on tämmönen erityinen fiilis nyt lähteä taas tätä veljesten perinteistä reissua tekemään ja sitten toisaalta iloita kans heidän seurasta, joiden kanssa saadaan viikonloppua viettää siellä majapaikassa. Joo. Saunan lämmittäjä ja kaveri. Sinnekin saapuessa on jotenkin aina se fiilis, että taas ollaan täällä. Niin joo. Yleensä silloin kun se pysynyt se kerran vuodessa rytmi, niin on semmonen jotenkin, että menipä vuosi taas äkkiä. Niin. Ja tiedätkö muuten, tuolla on nuo katukyltit. Me ollaan tässä puhuttu treenistä ja tähän valmistautumisesta, niin nyt, kun siinä lukee tiiri, mitäs tämä nyt tarkoittikaan meidän pyöräilyprotokollaperinteiden kannalta ja valmistautumisen kannalta? Jotenkin on vahvasti semmoista perinnejuttua tässä nyt aistittavissa, että alkaa oikein mahanpohjassa kihelmöidä. Hetkinen, onkohan se
onkohan se nälkä vai tuleekohan se vaan siitä perinteestä, että Tiiriö lähestyy kilometrin päästä rampista ylös ja burgeria pöytään. Siellä ne on. Onko täällä teidän mielestänne hieman kuuma? Minulla on aina kuuma. Ei tämä niin kuumaa, mutta veikkaan, että nämäkin on varmaan vielä ihan... Joo, kiinteänä on. Hei, huomio. Kato, kuvaa. Mitä? Se on vaan paskasti kannattimilla, mutta olipas hyvä kun... Me saadaan sakot pian ihan oikeasti. Teipataanko kiinni? No me saatetaan joutua teippaamaan. Käydään syömässä ensin, katsotaan sen jälkeen. Seikkailuelementit ovat aina läsnä. Joo. Hoho. Ihan uusi auto, mutta hätäisesti ovat laittaneet kiinni. Tuli niin sanotusti tekninen. Sä löit oven kiinni ja siinä se on. Tarina vinosta rekisterikilvestä. Terveelliset ravitsemustottumukset vuodesta toiseen tänä perjantaina. Protokollapäällikkö suosittelee. Ainakin tänä perjantaina. Arkipäivinä ei ehkä niinkään, mutta bon appetit. Ruokaa. On se muuten isompi, mulla on pienempi. Ei haittaa. Sä jaksat tänään polkea pitemmälle. Joo, maaliin asti. Montako otetaan? Mulla on oma. Sulla on oma, no sitten mä otan itelle vaan omat. Tuttu ja turvallinen. Nopea ja herkullinen. Näitä kuule, kun sinä? tuonne mehusekkaan heittää, niin on hyvä. Kaksipuolisia tarrapaloja. Joo, mitä sinä niin? Perjantai 16.6. korjataan vuokra-auton rekisterikilpi kiinnitys kaksipuolisella teipillä. Olisi siihen voinut laittaa pari, kun nyt se on vähän silleen, että pysyy sen aikaa kun pysyy. Niin. No mutta ei luulisi tipahtavan. Ei se ainakaan heti. On se pienen palautteen paikka kuitenkin. Joo, täytyy tuosta viesti laittaa. Joo. Tänään ei ole henkilökuntaa paikalla. Taas mentiin. Näin se on. Se oli niin hyvä biisi, joka tuossa äsken soi, että mä painan tuosta uudestaan, niin se lähtee taas soimaan. Klik! Ja autoakin on korjattu. Ja sä ajattelet varmaan ensimmäinen huolto, joka tälle autolle tehdään, rekisterikilven kiinnitys. Kohta varmaan haittuu savuna ilmaan koko biili. Kangassalalainen tikka pääsee vlogiin. Tik tik. Tik se. Sitä harakka. Siinä näyttää hätistelee. Mitä sulla oli jääkaappiin menee? Maito menis. Joo. Entä saunajuomat? Onko pakkanen? Ei nämä ihan täysin sulanut. Hyvä. Ehdottomasti sikapeita. Sen sijaan tämä pakkanen pitäisi kyllä sulattaa. Se oli hyvä siellä Suomen suurimmalla ABC:llä, kun siinä meidän perinnepöydässä istui joku mummosakki, niin protokollapäällikkö ei kuitenkaan pidä tässä pyöräilyseurassa niin tiukkaa kuria, että
oltais menty mummot siitä hätistämään pois. Me ollaan aina tänä viikonloppuna syöty aina nämä samat burgerit aina tässä samassa pöydässä. Ne olis pian siirtyäkin pois kameran kanssa. Niin. Sanon, että Ei kyllä riittäis kokkamoiseen Ei. ärskiyteen. Sehän vaan ajatuksena ihan hassu vitsi. Tilatkaa kanava samalla siinä nyt kun siirrytte siihen mietisyyteen. Niin, siinä voitte ottaa kätevästi kännykät kouraan. Kyllä. Tilata kanava. Kyllä, ja kanata tilaamaan. Voi tyynykin on vielä lämmin. Tämä ei enää kuule imee itsensä ilmaa takavuosimmalle. Pitääkö puhata tekohengitystä? Ihana kuuma. Tulee mieleen mitä eräs muksu sanoi yhdellä kesäreissulla astuessaan semmoiseen lämpimään autoon ennen liikkeelle lähtöä, että oi ihanan kuumaa täällä autossa. Itse on sillä äkkiä ilmastoinnin päälle. Toiset ottaa ilo irti. Ihanan kuumaa täällä autossa. Sulla on tuomo. Mulla on, siis tämä on halti, mutta sitten Tämä on hoksi. niin kuin ihmettelin, että onko tosiaan niin kuin, onko peräti vikaa tässä pumppu pitää niin kauheata ääntä. Ei oo Siis totta. sillä vinkuilee. Ei oo totta. Mutta siis ilmeisesti se pelkästään tälläkin täyttää sitä. Mutta kun tuo pitäisi niinku ohjeen mukaan pitäisi aina polkasteessa peittää tuo reikä. Jaa. Mieti se keskellä yötä tyhjenee ja sitten ruvetaan sitä justiin parhaaseen uniaikaan täyttää uudestaan. Ihan hyvin meni. Kato, se täyttyy vielä tolleen tuommoinen kaista kerrallaan. Aivan. Lähdetäänkö hakametsään? Lähetään. Nyt on molempien todistajien läsnä ollessa meikäläisen kypäräkassi laitettu sinne. On varovainen sen peltipollisin kanssa nyt. Ajele sinä vaan sillä pyörällä. Joo. Tässä joo. Kyllä se tulee samalla Kyllä. lailla. Siinä välähti silloin. Eikä nyt käy 60. Se on jostain 70. Näytti, että siellä oli elektroniikkaa sisällä, että sieltä Se saattaisi... on varmaan aika mehevä paikka. Kyllä. Valtion kassa kilisee. Joo. Mutta kuule, se on yöpirkka. Vitsi, mä aina vähän riippuen henkilöstä hauskuuta tai ärsytään sanomalta niin ja niin paljon enää niin monta päivää yöpirkkaa. No enää 1,5 tuntia, että lähdetään ajahan. Joo, ajattelepas tässä vaiheessa, kun just silloin kun tuo oli räpsähtänyt tuo kamera, niin sitä kun tulee ne ensin epäuskoiset fiilikset, kun tajuaa, että okei, noinpa ei ottanut itselle aikaisemmin sattua. Joo. Muuten tulee maksaa rahaa. Niin voi että mua kyllä tympäs silloin. Mulla oli ihan fiilis pohja lukemissa, että se veti jotenkin kerralla silloin, että tässä vaikka ensin sille vaan nauru, että sehän välähti, niin sitten Niin, kyllä. se oli joku defenssi. Sen jälkeen tuli vaan armottomat ketutukset ja muistan kyllä, että pyörää siinä kun laittelin. Niin. Mä muistan kanssa, mäkin olin vloggaillut siinä ihan rennosti reissulle lähtiessä ja oli vähän vloggailufiilikset, että ei tee mieli sinua tulla kameralla sohimaan, kun jätkä just ei saanut sakot. Sopiva. Moi moi. Kiitoksia. Rusinoita saa ottaa. Mä jotenkin vähän. On riski. Joo, siinä toinen. Kiitoksia. Täällä on käyty joskus ennenkin. Suoritetaan tämä perinne nyt perinteisin menoin. Elikkä tarra. Tulisiko se jo tuohon? Eikö tuohon tietenkin?
Siitä on jäänyt 22 välistä, mutta se on ihan omaa tyhmyyttä. Kuumaa ilmapallo. Menee justiin piiloon, että kerken nähdä. Täällä on paljon rennompaa kuin tuolla. Tuollakin vaihteella se menee kevyesti. No niin, liikennekoneen ohjelmastelijat odotetaan reipasta kesäyötä. Sitten maalivaatteen alla Ja oisko se siinä? Kiitos. Reissu suoritettu. Siitä mitallin muistoksi. Kiitoksia. Menikö retki hyvin? Retki meni harvinaisen hyvin. No niin, varsinaiset pyöräilyt on pyöräilty. Jos varsinainen pyöräilyvideo on vielä kahtomatta, niin se kannattaa katsoa nyt, koska tämä on tämä lifestyle-tyyppinen elämäntyyli-vlogi. Fiksikuski pääsi maaliin. Onko totta? On. Ei sillä, että olisi epäily. Kova kuntoisen oloinen kaveri. Kyllä. Peukkua fiksikuskille. Hikinen kulunut pipo. On mikä pikkusen sottainen. Lisää pyöräilijöitä. Onnea kaikille pyöräilijöille. Mikä sua on? Kaikille pyörä. Niin no. Sitähän täällä toivotellaan. Kyllä. Ei paljon muille. Tässä kun... No ei. Vielä kovemmat on ne niille, jotka tuo reitti on rullaluistelu. Ja suurimmat respektit postimiehille, joka saa... Kyllä. Huomenta. Enkä minä säikytellyt sitä. Onnea kaikille pyöräilijöille. Onnea kaikille pyöräille. Joo. Se joskus irtoaa tommosia, voisin sanoa ultimaattisia spiikkejä. En mä kyllä tää hikilakkia enää päällä, että hyi. Selfie. Ota hikilakki päähän selfie-ajaksi. Ihan hyvinkin meni. Sieltä tulee pyöräilijöitä. Meillä on täällä oma tämmönen maalianalyysiauto. Meillä on maaliauto. Joo, virallinen maaliauto. Tiedätkö, seuraavakin kerran pistetään kuule tähän auto ja ajetaan hullua vauhtia maaliin ja aloitetaan tästä live-lähetys. Hyvä. Mutta hei, on aika sanoa kaunis kiitos ajoseurasta ja hienosta suorituksesta, kun osaltasi olit vaikuttamassa, että tämä tänään näin sujui. Oli aivan niinkö... Tämä oli. Ilo on todellakin molemmin puolesta. Kyllä, varmasti. Missähän se ukulelee porukka oli? Se muuten jäi nyt näkemättä, vaikka sitä jotenkin niin kauan kuin se asia vaan siis silloin tällä mieleen tuli, niin jotenkin ajattelin, että kyllä se jossain vielä. Vai oliko se joku mysteeri? Tai sitten ne ajoi 5 tunnissa. Niin, en tiedä. Kuuluisaan 5 tuntiin. Kyllä. Onnea myös kaikille 5 tuntia ajaneille. Ehkä me joskus otetaan se kaiutin mukaan ja järjestäjien pyynnöstä huolimatta soitetaan Darude Sandstormia. Koko se jännä 5 tuntia. Järjestäjien estelyistä huoli. Kyllä. Se on huomenta. Huomenta. Nukkuko hyvin? No, en mä tiedä voiko sitä sanoa, että hyvin olisi nukkunut, kun aikamoisissa lyhyissä pätkissä. Tämä patjajärjestelmä ei ole tosiaan mikään ehkä
laadukkain edes tälleen satunnaiseen käyttöön. Mutta eiköhän tämä nyt tästä iloksi muutu. Silleen niin kuin vähän väliä vaan heräillyt siihen, että kylkeä pitää kääntää ja milloin mitenkin, mutta että ehkä levottomimmat vaiheet oli siinä just sänkyyn käydessä, kun en mä edes nukahtanut heti. Väsytti ihan hulluna ja jopa vähän oksetti. Se oli jännä juttu, että mulla oli ihan semmonen, että hyvin nyt pitää päästä selimaan kuulee, että tää saunassa alkoi jo tuntua, että nyt on niinku, siis ei nyt oksettanut koko ajan, mutta että kiire vaan unille. Kyllä. Hyvä lailla. Mestarin pannu valmistuu. Kiitos. Kello tuli 4. Innokkaimmat vetäytyivät kellarin puolelle soittamaan rumpuja. Yhdeltä herättiin. Vähän tuo yövalvominen aina väsyttää. Itse otan tässä ihan rennosti. Saavat tuon rumpusessionsa ohi, niin sitten lähdetään Tampereen keskustaan syömään. Lähtiköhän se tässä vielä heti? Mulla on vielä pyöräilypannaanit syömättä. Puolet. Tämä epäonnistunut ihminen. Mikä tämmöinenkin poikamiesboksi vaan taipuu tämmöiseen
4 äijän Kyllä. viikonloppuryhmistä verkko. Perinneluola. Joo, tää on oikein perinneluola. Jokainen ottaa vaan rohkeasti oman tilansa lattialta, niin kyllä mahtuu. Tämä mies tietää mitä tekee. Hän pyörittää lihat kypsiksi. Hän kuuluu parhaaseen A-ryhmään. Tee sinäkin valintasi, haluatko olla luuseri vai kova luu? Luu kurkkuun! Rasvaa sekaan. Ilman ne perä. On meillä herkut. Toimii. Ensi vuonna me otetaan omaa sänky mukaan. Joo, vois ottaa. Joo. Nukkua täällä autossa. Niin, sinne vaan retkipatjat. Se siinäkin. Laitetaan sinne ilmalämpöpumppu. Mikä? Ilmalämpöpumppu. Lämpöpumppu. Joo, lämpöpumppu. 4 P-kirjaimia. Ei, Pirkan pyöräilijä kuule. Sielläkö se oli se Tarra Tallesa? Darra. Tarra. Darrakin sai kirjekuoressa. Niin tämä on ollut täällä koko viikonlopun Tallesa. On. Mä ajattelin, että eikä mä roskiin tätä heittänyt, mutta minähän laitan tämän sen numerolappuun ja numerolapun laitetaan seinälle. Joo. Mietit sä joka vuosi tämä viikonloppu alkaa ja sitten loppuu. No ihme homma. Se on kyllä. Ei se niin äkkiä menee. En mä tiedä. Mä odotan jo ensi vuotta. Hei, onko siellä pysynyt se rekisterikilpi kiinni? Kyllä se ainakin näyttää. Siinä se on vielä. Kokeillaanko lähteekö irti? Tracks! Ei. Mä laitan se hantskalokero. Elämäntyylitapainen lifestyle-vlogi, kontentti, videoblogi. On siinä pisteessä, että me lähdetään nyt kotiin. Tiedätkö, joka vuosi tulee aina tämä, että lähdetään kotiin. Se on kyllä kumma homma, miten Se se on. viikonloppu loppu. Meidän pitää mennä välillä kotiin, että ensi vuodekin yöpirkka yöpyöräily ja sitten viikonlopun vietto saavat taas koittaa, kun Niin, niiden aika on. Toisaalta säilyy myös se semmonen lapsenomainen harhakuvitelma, että täällä on aina kesä. Kyllä se on vaan sillä tavalla, että tämä viikonloppu tällä konseptilla, tämä ei petä koskaan. Tämä ei kyllä petä. Tässä on onnistumisen aineksia. Tai voiko sitä jälkikäteen sanoa, että onnistumisen aineksia? Niitä oli kyllä ja viikonloppu oli aivan kyllä ohjelman täyteinen ja mielekäs. Hyvää ruokaa, hyvää seuraa ja kaikenlaista seikkailumaista heilumistakin. Muun muassa hautausmaalla. Niin oli. Ja lihapiirakoita Oi että. nakkikioskilla keskellä yötä, kuvittele. Siitä seurannutta närästys. No sitä sattuu. Nonni, sinne vietiin tavarat Otson kotiin. Pyörät ja laukut ja matkakamppeet. Alkaa olla tämä lifestyle-videoblogi tästä Pirkan yöpyöräily ympäriltä tällä kertaa loppupuolellansa. On tullut hyvä ystäväni aika kiittää sinua siitä, että sinä olet tämän videon kahtonut. Minä toivotan iloa ja rauhaa sinun päivääsi. Takkuu varmasti me tapaamme taas seuraavalla kerralla jossakin joskus. Kiitos kun olit mukana. Heippa. Ja sitten lähdetään vielä viemään tavarat. Meikäläisen kotiin ja Otso palauttaa auton. Hei, Ole hyvä. Ja nyt sitten kun jätin sen repun tuonne sisälle, niin nyt mulla on sitten Sigma taskussa. Ei haittaa.
Mitä nyt milloinkin. Yeah.